Italian ja Kazakstanin välisessä kamppailussa avausmalli nähtiin vasta kolmannessa erässä. Sinisissä pelaava Kazakstan ylivoimalla. Konstantin Safranov heittää maalille. Kiekko menee Roman Starchenkolla vasta sisään 1-0 Kazakstanille. Vain pari minuuttia myöhemmin Italia painostaa. Christian Borgatello lataa siniviivalta ottelun 1-1. Italia hakee ratkaisua ylivoimalla. Kiekko Alexander Eggerille. Nappisyöttö Mikael Sousalle, joka viimeistelee Italian 2-1 johtoon. Kazakstan ei pystynyt enää vastaamaan. Italia voittaa 2-1. Putoamissarja ratkaistaan tiistaina. Silloin Italia kohtaa Yhdysvallat ja Kazakstan Ranskan. Sarjan kaksi heikointa maata putoaa B-sarjaan.